Jep, kipasin tänään tuossa kirjastossa, kipasin tänään ja sieltä lainasin tuommoista kolme leffaa, eli ensimmäisenä Apinoiden planeetta DVD:llä. Eli tämmöinen. Sitten seuraava, mikä mä otin, niin sitä otin tämmösen kuin Andrei Tarkovski, eli Andrei Rumblev, eli voi olla ihan hyväkin leffa tämmösen. Joo. Sitten kolmantena on tällainen. Eli Kunniaton. Meillä on ihan hyvä leffa. Joo, siinä oli leffat. Sitten mä lainasin kirjankin. Eli lainasin sitä kirjan, kun tarvitsin kun Van Halen. Joo. Kirjan. No, mä oon tätä vähän matkaa jo lukenut tätä kirjaa. Niin. No, alkutunnelmat. Mun mielestä tää on ihan, miten mä sanoisin tästä kirjasta, niin ihan alkuvaikutelma on ihan hyvä. Joo, kun en ole tästä oikein lukessut, kun tätä alkua vasta, niin joku parikymmentä sivua vasta, niin alkuvaikutelma on ihan hyvä. Jep, näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä.